Ne sanoo, että se on jotenkin sellainen vauvamasta ja jotenkin, että se on jotenkin noloa. Liikunta, sitten käden taidot kehittyy, kun tekee keppareita koordinaatio erilaisissa koulutusliikkeissä ja tälleen. Kavereiden kanssa. Mm-hmm. Joo, no kyllähän mä siitä aika lailla ylpeä on, että on tosi siistiä, että ihmiset on silloin aikoinaan inspiroitunut musta ja on niinku vähän silleen kehittänyt harrastusta siihen suuntaan, mitä mä oon niinku ajatellut, että millä se olisi hienoa olla. Mä haluan vähän niin kuin jakaa omat taitoni joillekin muille ennen kuin mä itse lopetan. Vaikka otetaan vaikka Nelli, niin siinä on jotain, niin kuin missä se on hyvä, mutta se ei vaan itse usko siihen. Ja sitten me yritän saada sen näkyviin, että mitä se osaa. Ja sitten se vaan alkaa uskoa siihen. Hidasta. Loistavaa, hyvä näin. Tosi moni on sanonut mulle, että oh my god, mä oikeasti kehityn tässä. Et milloin tuut uudelleen? Hyvä. Mitä sun askeleet on niin liidokkaat? Mä oon vaan treenannut niin paljon. Mun vanhemmat eros 2006 ja mä en oikeastaan muista mitään siitä niin 2006-2011. Mä en niin muista mitään muuta paitsi kepparit ja sitten Roosan jonkun verran. Elämässä on vaikeita ja helppoja hetkiä ja nämä ei ole ehkä niitä mun helpompia hetkiä tällä hetkellä, mutta niiden yli pitää vaan hypätä.